Eli mun nimi on Hanna Forsström ja mä oon Suomen Herppiharrastajat ry:n puheenjohtaja. Ja täällä saattaa olla ihmisiä, joille sana herppi on vähän erikoisempi, niin käydään se ensin läpi. Eli kun puhutaan herpeistä, niin tarkoitetaan matelioita, sammakkoeläimiä ja täällä meillä päin siihen lasketaan myöskin nuo selkärangattomat, eli tämmöisiä vähän eksoottisempia terraarioasukkeja. Ja mä kerron lyhyesti vähän meidän yhdistyksestä ja meidän toiminnasta ja sitten tuosta meidän teemasta tälle vuodelle, eli siitä, miten tärkeää on, että myös matelioilla on ne paperiasiat kunnossa. Suomen Herppiharrastajat ry on perustettu 2012 ja me toimitaan meidän sääntöjen mukaisesti herpeistä kiinnostuneiden ihmisten, yhteisöjen ja viranomaisten kesken yhdyssiteenä ja halutaan edistää herppiharrastusta osallistumalla muun muassa tämmöisille lemmikkialan messuille. Täällä Helsingissä osallistutaan pari kertaa vuodessa ja sitten muualla Suomessa aina mahdollisuuksien mukaan. Ja sitten tietysti myöskin järjestetään omia pienempiä tapahtumia ympäri Suomen. Me ollaan ehkä tunnetuin tuosta meidän keskustelufoorumista, mikä menee tuolle Herppinet-nimellä. Sitten mekin kuulutaan tuohon SEL ry:hyn, eli ollaan liittotasolla, tehdään yhteistyötä sitten myöskin muiden harrastajayhdistysten kanssa. Ja tälle vuodelle me ollaan haluttu ottaa tämmöinen tärkeä teema esille ja tuoda esille sekä ostajan että myyjän vastuuta eläinkaupassa koskien matelioita ja muita herppejä. Matelioiden kohdalla edelleen valitettavasti tapahtuu salakuljetusta paljon ja se heikentää omalta osaltaan monen luonnossa uhanalaisen lajin menestymisen mahdollisuuksia. Ja jos ostat matelian ja sitten kaupantekohetkellä sille ei myyjä luovuta mitään alkuperätodistusta, niin siinä on aina se mahdollisuus, että se eläin on salakuljetettu, saattaa olla laittomasti kasvatettu tai luonnosta pyydetty. Ja tietysti on sekin riski, että vaikka sen eläimen alkuperään itsessään ei liittyisi mitään laittomuuksia, niin siinä jossain vaiheessa se välittänyt taho on saattanut rikkoa lakia, mikäli niitä papereita ei sitten haluta antaa. Eli aina on hyvä muistaa, että ostamalla eläimen ilman papereita saatat kannattaa epäeettistä eläinkauppaa. Lain puolesta näitä asioita säätelee meillä tuo CITES, ja CITES on yksi maailman laajimmista kansainvälisistä ympäristönsuojelusopimuksista, mikä pitää sisällään yli 30 000 uhanalaisen kasvi- ja eläinlajin kaupankäyntiin liittyviä säännöksiä. Suomessa tämä CITES on toimeenpantu EU:n asetuksilla, ja EU:ssa nämä sääntelee eläinten ja kasvien kauppaa, niiden tuontia ja vientiä EU:n ulkorajojen yli, mutta myös ei-kaupalliseen tarkoitukseen tuotavia ja vietäviä eläimiä. Ja lisäksi nämä EU-asetukset säätelee myös EU:n sisäistä kaupallista toimintaa, eli EU-maiden välillä tapahtuvaa kauppaa tai sitten ihan myöskin EU-jäsenmaan sisällä, eli myöskin Suomen sisäistä kauppaa, koskee nämä samat säännöt. Ja tämä CITES-lainsäädäntö on kohtalaisen monimutkainen paketti, mutta mä kerron siitä nyt tämmöiset pääpiirteet sen puolesta, mitä matelioiden kohdalla on hyvä ottaa huomioon. Tämä CITES koostuu tämmöisistä liitteistä, lajiliitteistä, ja ne tarkoittaa tämmöisiä listoja lajeista niiden uhanalaisuuden perusteella, ja aina tiettyä liitettä lajilistaa sitten koskee tietyt säännökset. A-liitteeseen kuuluu ne kaikista uhanalaisimmat lajit. Meillä terraarioissa pidettävistä eläimistä hyvänä esimerkkinä muun muassa Kreikan maakilpikonna. Ja EU:n CITES-asetus edellyttää, että A-liitteen eläimellä on kaupantekotilanteessa oltava aina kansallisen viranomaisen myöntävä EU-todistus. Ja Suomessa näitä todistuksia myöntää Suomen ympäristökeskus.
Eli A-liitteen lajeihin kuuluvan yksilön myyminen pelkällä CITES-tuontiluvalla tai alkuperätodistuksella ei ole laillista, eli sillä täytyy aina olla se EU-todistus. Ja näitä EU-todistuksia on yksilöllisiä ja sitten niitä on toimituskohtaisia. Ja yksilöllisen EU-todistuksen saa eläin silloin, kun se on semmoinen laji tai sen kokoinen eläin, että se voidaan merkitä pysyvästi, mikä matelioiden kohdalla tarkoittaa sirutusta. Ja sitten tälle sirutetulle eläimelle voidaan ympäristökeskuksesta hakea se EU-todistus, ja se silloin seuraa sitä eläintä koko sen eliniän, eli aina omistajavaihdoksessa se sama EU-todistus luovutetaan sen eläimen mukana eteenpäin. Jos se eläin on niin pieni tai semmoinen laji, että sitä ei voida siruttaa, niin sille tulee hakea tämmöinen toimituskohtainen EU-todistus. Ja tämä toimituskohtainen EU-todistus on voimassa vaan aina sen hetken, kun se kauppa tehdään, mutta se tulee säilyttää. Nimittäin sitten, mikäli se eläin myydään jatkossa vielä eteenpäin, niin sitä vanhaa toimituskohtaista EU-todistusta vastaan sitten voi hakea ympäristökeskuksesta sen uuden toimituskohtaisen EU-todistuksen. Ja sillä lailla se on edelleen sitten yhtä laillinen se kauppa. CITES B-liite käsittää sitten jo paljon laajemman kirjon erilaisia lajeja. Siellä on myöskin matelioita, sammakkoeläimiä ja selkärangattomiakin. Ja B-liitteen yksilön myymiseen tai omistajan vaihdokseen ei tarvita mitään viranomaistodistuksia, mutta näillä lajeilla pitää aina olla se alkuperätodistus ja kauppakirjat tulee myöskin säilyttää. Sen lisäksi on hyvä muistuttaa siitä, että EU:n CITES-asetus määrittää sen, että myyjän tulee myös aina toimittaa eläimelle hoito-ohjeet sekä kuljetusohjeet kaupantekotilanteessa. Ja sitten tämmöiselle B-liitteen yksilölle voidaan sitten, mikäli se halutaan viedä EU-rajojen ulkopuolelle, niin siinä tapauksessa sitten haetaan se viranomaistodistus. Eli siinä tapauksessa se on se CITES-lupa, mikä sitten tarvitaan, niin se saadaan sen alkuperätodistuksen perusteella. No sitten meillä on onneksi paljon sellaisia matelioita ja muita herppejä, jotka ei ole luonnossa niin uhanalaisia, että niitä tarvitsisi viranomaistoimin erityisesti suojella, ja silloin ei myöskään laki säätele niiden kauppaa, mutta me Suomen herppiharrastajat ry:ssä yhdistyksenä halutaan suositella, että kaikille herpeille vaaditaan aina kaupankäyntitilanteessa ne alkuperätodistukset. Ja siitä ostaja saa varmuuden siitä sen eläimen alkuperästä ja tiedon siitä, että se myyjä on asiantunteva, se tietää mitä se myy ja on kiinnostunut siitä eläimen alkuperästä. Ja näistä alkuperätodistuksista voidaan sitten myöhemmin tarvittaessa vielä tarkistaa eläimen tietoja, mikäli ne vuosien varrella pääsee unohtumaan, eli tarkka lajimääritelmä, eläimen ikä, mahdollisia geneettisiä ominaisuuksia, mitkä sitten kasvatustilanteissa varsinkin on kiinnostavia. Eli tämä oli tämmöinen pieni muistutus siitä, että vaatikaa aina ne paperit myöskin matelioille ja pitäkää huolta siitä, että ne paperit pysyy teillä tallessa. Että meillä on monesti se ihana tarkoitus, kun me hankitaan se eläin, että me halutaan hoitaa sitä sen eläimen iän loppuun saakka, mutta elämäntilanteet saattaa muuttua ja matelijat on hyvin pitkäikäisiä lemmikkejä, niin siinä tapauksessa sitten voi olla jossain vaiheessa tulla eteen se tilanne, että tarviikin löytää uusi asiantunteva koti sille eläimelle, niin sitten sinä olet se, kuka on vastuussa siitä, että sulla on se alkuperäistodistus toimittaa myöskin sille uudelle omistajalle sitten taas eteenpäin. Näistä lainsäädäntöasioista ja CITES-asioista saa tietoa Suomen ympäristökeskuksesta. Ja meidän sivuilla tullaan julkaisemaan tietopakettia asiasta. Ja mikäli nyt on jotain kysyttävää, niin tulkaa rohkeasti juttelemaan. Meidät löytää tuolta tohon suuntaan peräseinästä osastosta 5F1. Siinäpä se. Kiitos kaikille.